Joo. Niin. Onko se apina siinä? On. Niin on. Joo. On saanut onnitteluja eri puolilta Eurooppaa. Saksan ja Ranskan hallitukset pahoittelivat kuitenkin sitä, että demokraattisuudessa oli toivomista. On kiva katsella ympärillensä, onko? On. Maiden välien paranevan ja yhteistyön lisääntyvän. Otetaan apina pois. Apina häiriköi sua. No nyt kyllä kopsahit. No nyt kopsahit sinne kyllä vähän kovaa. Niin. Kopsahitko? Niinkö? Niin, on kirahvi. Hyvää iltapäivää. On. Länsi-Suomea peittää tällä hetkellä lumisade alueellista idässä aurinko vielä paikalta vaihtelemassa. Niin.